Minä sain idean. Idean. Hyvä. Sihteeri, pankaapas äkkiä ylös, että televisiotoiminnan kehittämiskomitea on saanut lopultakin idean. Et tiedä vielä, mikä tämä idea on. Ei sillä ole mitään merkitystä. Pääasia, että meidän komitea on saanut lopultakin idean. Pankaa se sinne ylös. No, mitäs minä tähän nyt sitten kirjoitan? Antakaa nyt, minä edes kerron, mikä tämä idea on. Onko pojat niin, että ihmiset katsovat hyvin paljon televisiota? On se. Niin. Ja televisio-ohjelma on tunnetusti huonoa. Jopa niin huono, että tämä komitea on asetettu pohtimaan sitä, että miten se saataisiin paremmaksi. Näin on. Ja ihmiset kuitenkin katsovat paljon televisiota, vaikka ohjelma on huono. Onko näin? Näin ollen meidän pitäisi pyrkiä tekemään ainakin yksi niin huono ohjelma, että kaikki siitä tykkäisivät ja kaikki sitä katsoisivat. Loistava idea kerta kaikkiaan. Esimerkiksi nimittäin näin henkilökohtaisesti sanottuna, niin minä en voi sietää hyviä ohjelmia, nimittäin niitä katsellessa pitkästyy. Siis semmonen, tosiaan kuulkaa, tämmönen sikamaisen huono televisio-ohjelma, niin sen täytyy olla sitä kaikkein parasta televisio-ohjelmaa. Ja siihen tämän komitean minun mielestäni nyt täytyisi nimenomaan keskittyä. Minä ehdotan, pojat, että me perustetaan semmonen Mänttien television kanava. Hyvä, niin, Mänttien televisio. Ja valitaan siihen niin Mäntit toimittajat, että ne ei yksinkertaisesti voi epäonnistua maailman huonompien televisio-ohjelmien valmistamisessa. Kerta kaikkiaan, loistava idea. Minä sanoin silloin, että ei sitä tätäkään komitea turhan takia perustettu. No niin. Kuule, muistatteko te pojat silloin 54? Vai oliko se 53, kun minä sanoin, kun kovasti pohdittiin, että voiko tämmöisiä nuoria miehiä laittaa tämmöiseen tärkeäseen komiteaan. Minä sanoin, että antakaa nyt nuorten kerrankin näyttää. Ja häkutti. Niitä alkaa nuorison työ, kantaa hedelmää. Niin hän saitte.